varmaan yksi erittäin tärkeä kannustin on ollut mun isovanhemmissa, jotka molemmat oli siis agronomeja ja maatalousneuvojia. Ja ne täytti koko mun lapsuuden erilaisilla kertomuksilla kotieläimistä ja muista eläimistä. Ja niillä oli myös hyvin, hyvin kiinteä suhde luontoon, niin harva sen päivä kävelin metsässä mun isoäidin kanssa. Siitä mä luulen, että se alkuperäinen kipinä lähti. Silloin kun mä olin pieni, niin mä veikasin, että suunnilleen 5-vuotiaana, niin mä perustin tällaisen Forskföreningen, eli tutkimusyhdistyksen, missä mä olin itse ainoa jäsen ja puheenjohtaja, ja joka harrasti luonnon tutkimusta. Mun työssä tosi mielenkiintoista on juuri se, että me tehdään aika isossa mittakaavassa kuitenkin hommia, mikä tarkoittaa, että meidän, se mitä me puuhaillaan siellä metsässä tai laitumilla tai missä ikinä, niin siinä joutuu kosketuksiin aika monen esimerkiksi maanomistajan kanssa. Ja se on aina jännää nähdä, että miten ne reagoi. Ja ennenhän mä tein väitöskirjani lantakuoriaisista. Ja se oli itse asiassa erittäin hyvä aihe, koska vaikka siinä joutuu pyytämään lupaa siis sadoilta tilanomistajilta, niin perussuhtautuminen on erittäin hienoa, koska perusoletus on se, että aha, että toi tyyppi on selvästi hullu, mutta se vaikuttaa suht vaarattomalta. Ja seuraava, ja jokaisen mielessä herää se kysymys, että okei, lantakuoriaisiin, miksi joku haluaa tutkia lantakuoriaisiin? Ja silloin pääsee vähän niin kuin selittää, että mikä ainakin omasta mielestä on tässä jutun juuri. Ja monet ihmiset niin kuin tekee hyvinkin paljon kysymyksiä ja kiinnostuu aiheesta vähän syvällisemminkin. Että se on tosi hauskaa ollut. Tässä mun nykyisessä hankkeessa katsotaan, miten tammien jakautuminen vaikuttaa siihen, mitä eri tammipuilla, yksittäisissä puilla elää. Tällä hetkellä mä oon varovasti rekrytoimassa lapsia mukaan hommiin, että mulla on esimerkiksi ollut tänä kesänä nyt useamman tuhannen perhostoukan kasvatukset kotona. Ja siinä on, kun vaihtaa niillä ruokaa, niin se on välillä vaikeaa löytää kaikkia toukkia, ettei niitä heitä pois, mutta siinä 6-vuotias tytär on ollut erittäin tehokkaana apuna, koska hänen silmänsä ovat paljon tarkemmat ja hän pystyy kääntämään jokaisen lehden ja löytämään sieltä ne pienet kotelot. Asiat harvoin menee niin kuin ajattelee, mutta voi kuitenkin varautua todellisuuteen niin kuin todella suunnittelemalla etukäteen. Ja siinä monen ihmisen kootut kokemukset auttaa todella paljon etukäteen miettimään, mitkä tulee olemaan tässä ongelmat ja miten tähän nyt kysymykseen saataisiin joku selvä vastaus, että mitä pitää pystyä hallitsemaan, mitä tekijöitä. Mutta ennen kaikkea se ryhmätyö on siis hauskaa, se, että on muita, kenen kanssa puhuu ja keskustella. Ja mä oon aina pitänyt erityisesti siitä kenttätyöstä ja luonnossa tehtävästä työstä. Mutta tietysti se, mitä siellä tehdään, on erilaisten ajatusmallien testaamista. Ja sitten palataan taas kehittämään uusia ajatusmalleja. Ja se kehitystyö on nimenomaan tämän homman päätarkoitus. Valmista ei tule varmasti ikinä, mutta se on varmaan puolet siitä viehätyksestä, että aina löytyy tekemistä ja aina löytyy uusia kysymyksiä.